Me saavuttiin just Tallinnaan, koska me uitiin Helsingistä Tallinnaan. Kesti 8 päivää, joista 1 lepopäivä ja tasan 100 kilometriä. Yes! Ja tämä oli 3. osio meidän Five Athlon haasteesta. Mikä alkoi Nordkapista, Norjasta ja päättyy Etelä-Afrikan eteläkärkeen. Mutta nyt me halutaan kiittää meidän koko tiimi. Jos meidän tiimi ei ole mukana, jos tämä 2 hyvä herrasmies ei ole meidän mukana, oikeasti me ei voisi tehdä tämä haaste. Me ei oltaisi tehty tätä uintiosiota ilman heitä. Yes. Ja täällä on meidän koko tiimi! We made it. Kiitoksia. Kiitoksia. Kiitos. Nyt se Ja arvaa mitä? Tänään meidän kapitaanin syntäri. Ja meillä pakko menee nyt Tallinnan sisälle. Juhlimaan. Yes. Rock and roll and see you all later. Bye for now. This whole project called Five Athlon started from North Cape in Norway with skis and will end in the southernmost point of Africa in South Africa after crossing the whole African continent on our bicycles. Me saavuttiin just Tallinnaan, koska me uitiin Helsingistä Tallinnaan. Kesti 8 päivää, joista 1 lepopäivä ja tasan 100 kilometriä. Yes. Ja tämä oli 3. osio meidän Five Athlon haasteesta. Mikä alkoi Nordkapista, Norjasta ja päättyy Etelä-Afrikan eteläkärkeen. Mutta nyt me halutaan kiittää meidän koko tiimi. Jos meidän tiimi ei ole mukana, jos tämä 2 hyvä herrasmies ei ole meidän mukana, oikeasti me ei voisi tehdä tämä haaste. Me ei oltaisi tehty tätä uintiosiota ilman heitä. Yes. Ja täällä on meidän koko tiimi! We made it. Kiitoksia. Kiitoksia. Kiitos. Nyt se Ja arvaa mitä? Tänään meidän kapitaanin syntäri. Ja meillä pakko menee nyt Tallinnan sisälle. Juhlimaan. Yes. Rock and roll and see you all later. Bye for now. This whole project called Five Athlon started from North Cape in Norway with skis and will end in the southernmost point of Africa in South Africa after crossing the whole African continent on our bicycles.